No, tässä leikataan ylimmäistä oksakiehkurasta osaa ja latva noin 30 senttiseksi ja sitten sivuoksia samalla. Seuraava. Ja seuraava. No, tuosta kohti silmujen yläpuolelta. Tuostakin voisi ottaa tuon verran. Ja ylimääräinen latva pois. Ja noin 30 senttiseksi latva ja sitten sivuoksia lyhyemmäksi ja tuommoiset ylimääräiset ylöspäin menevät pois myös. Tässä on neulaspistiäiset tehneet hiukan tuhoja. Se on näitä pahimpia tuholaisia.